Katsotaanpas, mitä sitä, tuli ostettua. Joo, tuli tuossa kaupassa käytyä, että katsotaanpas, mitä sitä tuli ostettua. Siinä on. Taitaa vähän lähdevesi. Joo, tää on niin hirveetä tollaista, jotain kusta tulee tuolta hanasta, niin pitää ostaa lähdevettä. Oli vaan siinä on toinen samanlainen pullo. Yleensä ostan vähän erilaista, mutta oli loppu. Tai en tiedä, tuleeko enää koskaan tuohon omaan lähikauppaan. Eihän tuota vettä pysty pelkästään niin ottaa tällais niinku Ekströms. Se on mansikkainen sekamme. Oh, nyt taisi mennä taas vähän liian lähelle. Se mitä. Joo, taas mitäs. Oh, arkirae. Vissi jotain rai, en mä tiedä, jotain tollaista tuli ostettua. Pouttu, savusuikale. Joku semmonen tuli. Ja sitten äiti pakotti, että pitää syödä salaattia, niin siinä on tommonen värikäs salaattisekoitus ja oho. Osti vähän enemmänkin salaattia. Tässä on joku kaesar-salaatti. En tiedä miten eroava, eroako ollenkaan. Mitäs täällä? Ai niin, täällä oli vielä yksi tällainen värikäs salaattisekoitus. Sitten laadukasta kotimaista rasvatonta maitoa. Totta kai rasvatonta, ettei käy niinku sille mikä Junkeri, mikä tää oli, tää joku tyyppi, joka sanoi, että rupes sydämestä ottaa, kun oli liikaa rasvallista maitoa juotu, niin ajattelin, että rupen sitten tekemään. Ja mitäs täällä on? Täällä on vielä pari tällaista jotain, mitäköhän nää on? Skyr. Mansikkas kyyr. Mitä tuossa lukee? Mitä se? Ei tää Jordkuppe, mikäköhän, en tiedä mikä. Varmaan jotain Venäjää sekin. Saat pitää Suomeen, vaan siinä oli kaksi tollasta, mutta ei ollut mitään muuta, että tällaista ostoksia. Että jos jotain kiinnostaisi, niin pistäkää tykkäystä, jos haluatte tällaisia videoita lisää. Joo. Ei mua muuta.